Mä oon Ronja. Mä oon Lili. Lili on mun avustaja ja me opetetaan teille siltakaata. Ensimmäinen vaihe on silta. Kun osaat sillan, voit siirtyä toiseen vaiheeseen. Ota avustaja mukaan. Avustaja pitää selästä kiinni ja auttaa. Pidä kädet korvissa, katse sormissa. Kun osaat sen, avustaja voi pitää yhdellä kädellä. Sitten kun osaat sen, voit tehdä yksin. Muista edelleen kädet korvissa, katse sormissa. Sitten voit tehdä yhdellä jalalla ja avustaja auttaa kahdella kädellä. Kun pääset tähän, alka ylös ja ponnista yhdellä jalalla ympäri. Ja sitten voit harjoitella sitä ensin hitaasti. Sitten kun opit sen, voit tehdä sen nopeasti putkeen. Toivottavasti tämä auttoi ja moi moi!